Täti on varmaan kato YouTubeen laittaa sitten. Hän on tyylikäs. Mitä? Älä! Älä tee mulle mitään! Oho, se oli... Eiku jaama, mutta se oli niinku ihan vaan perus savu. Mitä mä sanoin sitä perseilystä? You were a little out of line up there. Mulla on... Okei, siinä on terroristi. Otetaanko elävänä? Otetaan vaan. Joo. Oliko sulla batonia? Joo. Tuolla on sitten... Eiku ei ooka turretti, se on tommonen tuuletin. Niillä on ambrosia. Okei, mä hiippailen ton taakse ja... Täällä on mut kameroiden ääntä. Ai se menee ulos. Kamera näki mut. Kamera. Wait. Quiet. Looks like you're on the right track. That's one of the three missing barrels of ambrosia. We'll be sending a team to recover it. Teidän sen oven päällä on... kamera. Wait. Quiet. Tähän meni hyvin. Tämä se oli vähän ikävässä paikassa. No kyllähän me tästä varmaan... Tuolta tulee. I got this one. I think we got shots. I'm hit! Nice. Yes. Fascist. Saa tulla apuun, näitä tulee tuolta vasemmalta. Joo, mä tapoin ne. Luuttaan. Yes. Keep looking. Something funny about that fascist. Sain. Tätä sai crossbown itseasiassa. Joo, luuttaa vaan ne ruumit. Niin täällä on rynnäkkökiväärin ammuksia, jos jompikumpi haluaa. Mulla ei oo kivääriä, niin. Yes. Rakaa kamera. Pystyykö ton kameran tuhoamaan? Se pystyy varmaan... Yhdellä tuulilla mä pystyn sen... Mä multituulilla sen disabloin. Älä ammu. Joo. Okay. Noin. Yksi multituuli, kato mä oon niin hyvä. Onko tolle joku? Tuolla piippuhyllyllä on. Joo, oikeelainen. Joo. Kulkee. This guy's a cop. Kunnon kaasuryhmätoimintaa taas. Katotaas noi... Katotaas nää niin kun piippuhyllyt täällä. Kaks ovea oikeelle. Vessa. Mä otan tän elävänä. Sati avaimet. Mä oon muuten aika huonossa kunnossa. Torsossa se 14 pistettä oli. Ouch. Naisten nyt on kunno, nyt on kunnon SWAT-meininki. Naisten vessassa, joo. Nattin. Se on ihan normaalia, että naisten vessassa ja... Tai ylipäätään vessoissa ei ole mitään salaista. Se on vaan jostain syystä meemi tässä. Täällä on pankkiautomaatti ja kamera täällä yläkerrassa. Ja kaksi biljardipöytää. Ja... Vending machine. Mä syön karkkia tossa. Kamera... Tuolla kulmassa. Niin, niinhän mä juuri sanoin. En mä kuullu, tai siis mulla meni vaan ohi. Okei. Kuuluuks tää huonosti? Ei, mä se voi olla, että mä keskityin johonkin muuhun, niin mä en kuunnellut tai... Mulla on kolme... taakse voi mennä. Joo, voi mennä, mutta... Mä tarkistan ton toisen puolen, täältä käy... Salin toisen puolen, niin... Täällä on samanlainen. Täällä on kaksi toimistoa. Vessojen tilalla on kaksi toimistoa, jossa ei ole ketään. Täällä on kaksi tietokonetta, jos haluat hakkeroitua. Tää on lockpickki löytyy. Ja bioelektrikselli.
Montakohan multituulia toi vaati toi kai vittu? Mä pystyn tekemään sen yhdellä. Mulla on taitoa sen verran. Okei. Okay. Haluatko sä, että mä tuun tekemään sen? Ihan sama, mennäänkö me täältä vai? No me voitais mennä jotain toistakin kautta, jos kerran pystyy. Täällä on... Okei, okay, okei. Okay. Me käy varmaan ehkä luuttaamassa tässä vähän. Täällä on lukittu ovi. Kaksi lukittua ovea. 9905 on johonkin kreittiin joku koodi. Okei. Okay. Tuolla on jotain vartioita ainakin ulkopuolella. Mä tiirikoon vasemmalla kakkoskerroksessa oven auki. Täällä on terroristi sisällä. Taistelu tuli. Taistelumusiikki. Stay cool, the guy's still around. Joo, no, täällä, me tulee täältä mistä me tultiin. Pig. Kuuliks ne mut oikeesti seinällä? Mä löysin security computer terminaali täältä vasemmalta kakkoskerroksesta. Mä jumis. Mä voin hakea Henksin paikalla. Te voi hajottaa ampumalla. Henks, seuraa. Joo. Mulla on kaksi palosammutinta, eli niitä voi käyttää tuota improvisoituina. Niin katos, täältä löytyi toi... Security Computer Terminal. Tällästähän okay. Me etsittiin. Joo. Kamerastatus. Door access. Unlocked. Mä olen sitä mieltä, että kamerat vois pistää pois päältä vaikka. Mä löysin muuten salakäytävä. Löysin multituuli. Katos. Kattokas. Salakäytävä löytyy. Jos Henks käy nyt toisinpäin. Oota ihan hetki. Joo, oota hetki. Okei, nyt kaikki ovet pitäisi olla auki ja unlocked ja turret status enemies. Kato nyt, eiks mä oon hyvä? Aika cool. Arvaa missä nappi oli tähän näin. Se oli täällä nurkassa huonekasvin takana. Katos. Täältä löytyy weapon modification range, dartteja. Pistooli, compact knife, mä otan dartin. Sinko! Joo, ei, jees. Mennäänkö exitiin? Joo. Mitä on tää paikka, joo? Tuolla on muuten kamera ja tykkitorni tuo exitissä. Onks kyllä... Ei vaan pujotella. Onko no joo, tai ammutaan singolla. Mut mulla ei taitoa heavy aseessa, mulla on tää sinko kyllä, mutta... Niin, mä tiedän, vaatiiko ne kauheasti taitoa nyt tässä alussa. No, katsotaan. Ne haetut tuhoisia. Tai sä tuotaan räjähteitä, tai niitä... Mitä? Raketteja. Raketit ois jees. Pystyy tässä antaa ammoa. Ei, koska se, että on yksin peliksi suunniteltu. Pystyy itse asiassa. Okei. Okay. Siinä, kun sä avaat inventorin, niin siinä oikealla on click icon to see a list of ammo, ja sit valitset sieltä ja drop. No okei, okay, mulla on se tykkitorni nyt tähtäimessä, että ottakö tämä ammu se. Mä voin droppaa sulle raketteja, no joo, ammu vaan. Ammu vaan. Ei kannata seisoo takan. Ammun. Tuhottu. No niin, nice. Taisi molemmat mennä siihen samalla. Joo, mut se oli kessi, että se on kertakäyttöinen sinko. Kepkani käyttää niitä raketteja. Ai jaa, okei, okay, niin. Joo, se on kessi siis, lavi. Laitaan tätä. Erinomaista. Alas vai ylös? Kumpi nyt sattuu? Ehdottomasti jompikumpi. Varmaan alas. Ehdottomasti jompikumpi.
tai ylös? Ylös tai alas. Tai ylös, mutta ehkä alas. Alas ei mahdollisesti mene. Ylös tai todennäköisesti joo. Alas. Se voi olla, että se on alas, mutta se on ihan mahdollista, että se on ylös. Joo. Hyvin mahdollista. Hyvin mahdollista. Erinomaista. No niin, tasonvaihtoja emmekä krässänneet. Tai, joo, emme krässänneet. Ollaan ulkona. This is the terminal at LaGuardia owned by Juan Ivanovich Lebedev. We're certain based on what you've discovered that he's working with terrorists. Täällä on botteja partioimassa. Your orders are to locate and kill him. We're sending you a map of the airfield. Täällä on botteja partioimassa eikä meillä on lameja. Tai sinkoja. Pitää vaan vältellä varmaan sit. Pitää vaan hiippailla ohi. Vältellä joo, se tulee kohti, haipata. Tulee kohti. Kuka haluaa johtaa? Mä muistan tän aivan liian hyvin. Nikola voi. Jos tarvii päästä johonkin, niin mulla on se termooptinen kamo. Mihin me oltiin menossa sitä muuta? Rami ammutaan. Kuolit. Älkää ottako mun mitä? Kamoja, mä otan niitä. Hei, mulla on toi lieki heti. Tees mä menen sen kanssa siihen viereen. Mitä on? Oliko EMP-granaattia? Ei taida olla. Miks mä oon kyykyssä? Ai, mulla on mennyt jalat! Mitä? Mitä? Mulla on mennyt jalat paskaks, mä ryömin. Joo. Ne voi käydä. Aivan loistava. Mitä? Sä menit takaisin sisään. Se oli kaksi ovea, niin meni vahingossa toiseen. Niin. Jees. Nyt ei. Älkää. Sitä. Se on tämä näin, missä botti päätti. Kattakaa mua. Mulla ei jalkoja. Ottakaa. Okei, eli nyt jos ei jäädä botille kiinni, niin mulla on yksi EMP-granaatti, mutta se kestää vain jonkin aikaa se vaikutus. Kumpi haluaa johtaa? Flyppeni on hyvä. Hyvin vetänyt tähän kiinni. Ostelee meskittiä heittää kummallakaan. Joo, niin mitä sä heitit? Mulle mä tiputan sulle. Siinä on kolme. Tarvit sä näistä jonkun vai? Jätä yksi mulle. Mulla on torsossa 4 pistettä, eli mä tipahan näin, kun joku kattoo mua huonosti. Siinä oli kyllä yks merkitti. Okei, sillä mä saan jonkin verran. Antakaa mulle se merkitti takas. Okei, sä tarvit sen. Siis sä annat mulle yhden merkitin. Mut siinä oli vaan yksi, ei kolme. Okei, katoin sen varmaan. Niin mä annan vaan sen yhden takas sitten vahingossa. Okei, hoida itses. Mä oon kyllä tosi huonossa kunnossa. Mitä sulla on? 4 pistettä torsossa, niin kuin mä sanoin äsken. Tossa sä sitten. Niin. Nimenomaan. Ihan heti vasemmalla. Heti vasemmalla vieressä. Älkää lukitua! Flippen vastaan. Puoliksi oven läpi tuli ja sotaisi sun naama. Mulla on termooptinen kamo ja EMP-granaatti, mutta se termooptinen kamo vaan siinä vaiheessa, kun jos se on jotain 30 sekuntia vaan päällä. Että jos tietää, mihin haluaa päästä, niin sinne täytyy yksi mies saada. Niin. Mennään sitä, onko se kattoksen vielä sitä? Ui vittu! Ihan vielä edessä. Se on ihan tosa edessä. Jos sen vippaa sinne EMP-granaatin. Selvä, mä avaan oven, niin joo. Pistä vipate. NYT nyt. Se on pois. Missä se? Menee partioi oikealle. Oikealle menee. Jos se partioi näköjään tässä ympärillä, että menee kellon myötäisesti. Mene vasemmalle. Täällä on meidän ruumit. Mun ruumis oli tässä, mä otan sitten kamat.
Ja kun Jaas oli sun ruumis. Tää on mun. Oho! Mä otin vaikka... Mä otin Henksin kaikki kamat, sori. Se muuten kiertää kohta... Se tulee sitä kulman ympäri kohta, tulkaa tänne eteen. Se kellon myötäisesti kiertää. Mitä on tonne? Me halutaan... Toisen turretteja kameroita sitten. Niin, me halutaan Southwestiin mennä, missä on noita... Noita noin niinku... Partiovapottia ja noita... Laatikoita. Ai! Mitä vittua? Se aloitti siellä... Hätä helvettiin täältä. Okei, mihin suuntaan? En mä tiedä, mihin tässä pitää mennä. Mitä me pitää tehdä? Mä en kere kattois inventoria, kun täällä vältetään fucking botteja. Meidän täytyis päästä eteenpäin. Tänne näin. Se on muuten tykkitorneista. No. Kamera ja tykkitorne. Ampuu. Heistä mennä sinne. Turretti ampuu. Älä ammu mua! Älä! Aista vittu! Jopas se meni hyvin. Saatana, saatana! Se on siinä edessä. Mä otin omat kamani. Näki mut. Mulla on nyt EMP-granaatti. Halutaanko me jäädä tähän ammuttavaksi vai onks jotain suunnitelmaa? Hei Rami, mä yritän koko ajan! Mä vaan tiedän mihin vittu mä meen tässä, kun mä ammutan joka helvetin suunnasta. Mä tulee reikää, uusia reikiä niinku sekunnissa, kolme kappaletta. Tulkaas tänne sisään sitten. Nyt mun pitää mennä hakemaan mun kamat, koska mä kuolin taas. Mä tässä niinku... Peukaloperisessä istu. Toi noin, kun katsotte inventaariota, niin Images. Sieltä löytyy NYC Airfield. Eli siellä on tota... Lähin tänne konteille jo. Joo. Jaha, sä lähit konteille sitten. Eiköhän me tulla perässä sitten. Piti mennä johonkin, niin mä lähdin no, johonkin. Siinä oli kartta. En mä kato kerkeä kattoo, mua oikeesti reitetään täällä koko ajan, niin mä en kerkeä kattoo yhtään mitään. Yes. Nyt on, vähän voi hengähtää, kun on täällä. Me ei tiedetä, missä sä oot. Missä vitussa me oltiin? Me oltiin tuolla. Siinä on. 7 ja 7 hangaari on tossa noin niinku etuovi. Tässä näin. Noniin. Ui, vittu, mitä? Missä? Jossain lähellä joku putti. Se oli tuolla. Northwestissä partio. Tulee tänne. Tulee! Tulee! Siinä niinku hangarin oven edessä partioi. Mulla on se EMP-granu kädessä, että... Kannattaa sitten hiippailla, niin se näkee lähempää. Eikä kauempaa. Potti kiertää myötäpäivään meitä vastaan. Vittu, ihan vieressä. Mä menen tätä pääsee ylös. Joo, hyvä. Mä hakkaan tosta vähän laatikoita meille. Paras noin potti, sitten... Oi, se näkee mut! Rotcharge. Täällä ei tietenkään mitään. Totta kai. Miten tätä vastaan pitäis niinku tapella sitten? Lamit ja EMP:t. Ja raskaat aseet. Sä tipahdit. Mut tässä pitäis niinku ilmeisesti mennä steltillä, koska eihän meillä oo noita lameja. Joo, ja muita. Kyllä. Miten se ei huomannu? Olis se on paikallaan, niin...
Jaha. Mulla taisi mennä tota jalat. Mulla meni jalat. Henksi vetää sieltä. Joo, tämän takia niitä lameja ja sinkoja kannattaa säästellä, koska niinku niistä voi olla korvaamaton hyötyä. Mulla on ihan shoulderi tuo edessä. Vihu. Pistän sen nukkumaan. Hyvä homma. Ootas nyt. Tossa menee sitten ihan vieressä potti. Mulla on tränkki dartteja kans sitten, että... Ja mä pystyn vaan menemään tällä. Mitä? Mä pistän sen tränkin, mutta... Kuoli. Mä tuun täältä. Mit? Sori. Mä menin väärään oveen. Ei vittu. Se oli ammattimainen. Se oli hyvin ammattimainen. Just samaan aikaan. Jees, mä käyn katsomassa tuota Boathousea. Joo. Joo, se on etelässä. Siellä partio on joku tyyppi ja... Se tosiaan... Tuleeko me mukaan vai? Mä yritän pärjätä itse. Täällä on... That should make sure you and I won't miss any shots. Löysin nanoavaimen. Kokeilkaas nyt sitä tohon porttiin. Tuo oli vaan tylsää, kun tässä kohdassa on periaatteessa vaan... Okei, mä oon nyt portilla, mutta missähän te ootte? Tulos. Noni. Noni. Joo, mä muistan, että tässä oli vaan niinku yksi keino, miten tosta pääsee. Wait, quiet! Akkura se mod. Okei, täällä on niin sen pystyy laittamaan johonkin näistä. Okei, mielenkiintoista. Yksi vaihtoehtohan on, tuonne voisi yrittää heittää kaasukranaatin sisään. Ehdottomasti. Haluatko sä kokeilla? Sinne voi myös ehkä parkourat. Ehkä joo. Hei, mulla on kans liekin heitin. Tässä kun pistää toi... Tarvitsä tota akkurasymodi. Mä pistän tohon darttiin se. Mä tiedustelen vähän eteenpäin. Täällä on tykkitorneja ja kameroita ja kaksi vartia. Katsokaa mun tota mini crossbow. Joo. Oi. Mäis. Se tarvii vielä ton pienemmän siihen päälle. Selvästi vartti tarvii boosti. Vasemmalla on ovi kyllä sisään. Joo. Takapuolella on kaksi vartijaa sitten, tiedoks vaan. Heitäänkö tonne sisään kaasu? Joo. Mulla on yksi kaasu. Mä... Katsotaan, se on henksi. Joo. Vittu! Tossa on... Mä tiputan sun. Noin. Me tiputaan. Yes. Me tiputaan. Tänne pääset tuosta. Joo. Saanko te nostaa tuosta isoa? Ei saa. Täällä on ovi auki vasemmalla, että... Tuu! Kakkosesta pääsee hangariin. Lentääks tää tonne asti tota? Kyllä se varmaan. Sinne... Ei! Se kimpos takasi. Älkää menkö siihen savuun, se on sinappikaasua, se on tappavaa. Mut vasemmalla on ovi edelleenkin auki. Joo, mennään siitä. Mä voin palosammuttimella mennä. Siinä on heti vieressä. Okei, okay. Siinä just ihan kulman takaa. Okei. Mulla loppu. Okay.
Näilläkin on flipperi. Aika lailla clear tää paikka. Mulla ei sitten mitään niinku patonia tai crowbaria, että... Oho? Ei mullakaan. En tiedä mihin no, crowbaria. Oho, täällä on toinen. Joo. Eli tarvittais toi tunnusluku tai sitten kaksi Mä tarvin toisen multituulin, se päästään sisään tonne hangaariin. Olisiko teillä multituulia heittää? Mulla on joo. Mulla ei oo yhtä. Se on tykitorni ampuu. Menit liian lähelle, okei, jees. Hyvä. Nää on tosi arvokkaita nää multituulit kyllä. Hieno homma. Mulla on taitoa sen verran nyt niin saan tän avattua. Ovi on auki. Henksi ja... Missä Flyppeni on? Flyppeni tuo. And I see hunger. Noi. Taso vaihtuu. Kiitos. Veli odottelee meitä tossa. Okei. Okay. Kumpi menee puhumaan? Näin me juttelee. Kumpi menee puhumaan? Excellent work. I underestimated your abilities. You work for the NSF? Listen to what I've got to say. We don't have much time. You got that right. UNATCO will have a team here in a few minutes. The Grey Death is a man-made virus. Everyone up to the president is at UNATCO's mercy as long as UNATCO controls the supply of Ambrosia. You believe that? We have proof. We need to get the Ambrosia to Hong Kong. Heard of Tracer Tong? He can help us synthesize it ourselves. You better step away from the jet. Your boss is my next objective. Join us, JC. Talk to Lebedev. He can convince you. Sitten vai lentokoneeseen. Kannattaa mennä porukas. Ei muuten niitä mitään pääreleitä ilmeisesti löydetty. Löydettiinhän me tosta jatkuvasti muutamia. Gain access to the 747 hangar and locate the final barrel. En mä aika löytänyt mitään, mutta... No, jatketaan. Niin, mitä me ollaan? Mihin me ollaan menossa? Okay, the three mission barrels of our... Täällähän on toisella puolella toi portaat alaskin. Mennäänkö tänne ylös? Mennään vaikka ylös, joo. Täällä kyllä on mitään... Nano key. Jees. Sellainen. Pääseeköhän sillä sitten johonkin pilaattiin huoneeseen? Haluatteko te käydä katsomassa kellari? Tai siis rahtiruuma? Tehdään vaan. No mennään kattoo. Täällä on nimittäin portaat alas. Aa. Tulkaa vaan tuonne joo. Kattokaas! That's the last one. Good work. Löydettiin Ambrosia pärreli. Tää rakennuspotti niin on sikäli kiva. Tää voi bioenergian palauttaa teille. Ja täällä on sitten, jos meillä on tunnussana. Onko teillä muuten multituulia? No. Mulla on yksi. Joo. Jos annat mulle yhden, niin mä voin tosta ton augmentaatiokanisterin niin toisen. Eiku niin multituuli. Mä annan sen viimeisen. Mulla ei enää multituuli. Okei. Okay. No sitten tota ei saa. Valitan. Katsotaan, jos täältä löytyisi jostain. Mutta joo, löydettiin tää Ambrosia pärjeli nyt sen pomon kanssa juttelemaan.
Se on rahti rampi. Se pomo oli tuolla jossain ylhäällä siellä. Joo. Mä avasin sinne ovet. Et se pääsee karkuun. Juu. Ehdottomasti. Näin. Täällä se hengailee. Kumpi menee puhumaan? Minun takki. Joo, jos Flipperi puhuu. Mitä Henksi ei pitkäänkaan puhunut, eikö niin? No siis kun mulla logato ei toimi, ne... Sillä ei toimi. Ei vastausvaihtoja. 9905 on se. Easy now, agent. UNATCO has a policy against killing unarmed prisoners. We have much to learn from each other. We're assuming control of the airfield. The vaccine will be returned to the international authorities. Don't you want to hear why your brother came over to our side? He makes his own decisions. You know he wouldn't betray UNATCO without a reason. Good work. Now finish the job. He surrendered. He's an unarmed prisoner. UNATCO policy protects him. Terminate the prisoner, agent. If you are too afraid, you are ordered to return to base. Lopuksi siihen toimien kyllä, jos luku maailma. Anna Navarre tuli. I have the command here now. What? Keskustelu jatkee. You are worthless if you cannot obey a simple order. Mitä se antoi mulle käskyksi? Niin se haluaa, että me tapetaan toi. If you know something, just tell me. The question you've got to ask, I'm surprised you haven't, is the obvious one. Who am I? Who made me, and for what purpose? UNATCO has briefed me on my augmentations. Get to the point. Return to base, Agent Denton. I will handle this. Your parents were murdered precisely because they could have told you the correct answer to that question. That's a pretty big claim. You didn't have parents. The ones you knew were employees. You were made by a couple of technophiles so crazed for power that they would control not only governments and people, but the chemistry of our bodies as well. Leave us, agent. Now. This man will receive a speedy trial. Sounds like a picture-perfect description of the NSF. Think bigger, agent. Think global. You have disobeyed a direct order. Do you think it's an accident that the cure for the global plague is owned by a single corporation, and that it's kept so secret that only the tabloids dare print a story suggesting it exists? The supply is limited. That doesn't mean there's a conspiracy. But where does that corporation manufacture the cure? And where did your brother uncover the information that brought him over to our side? Go on. I can tell by the expression on your friend's face that she knows where I'm heading. UNATCO is completely correct to think that Tracer Tong will soon understand Ambrosia. He was the one who was going to receive this shipment. Why tell me all this? I've said nothing that UNATCO won't find on this plane's computer. But here's the secret. This is what Paul was so interested to hear from Tracer Tong. Manderly will be disappointed in your insubordination. That is what happens to a prisoner who tries to escape. Go to the helicopter now, Agent Denton. It is waiting at the airfield. This will be east. Oops. Onks se tässä nämä kappaleet? Se räjähti. Loistava. Lähti ihan kunnolla. Itse tuho. Hei, mä löysin se Saatana. Joo. Ei ollut mukava tyyppi. Jesus, JC, that was Agent Navarre. She was out of line there about the execution, but... Oh my god. Manderly will have you shot. We have to erase the log files. I don't like this, but I'll protect you this time. I guess you have to stand up for what you believe. Hei, mä löysin koodin siihen augmentaatiokanisteriin. Käy hakemassa se. Joo. Valitettavasti me ei... Mua ei komennella saatana. Valitettavasti me ei saatu tuota terroristien johtajaa pelastettua, että... Mm. Noin, mulla on kaksi augmentaatiokanisteria nyt.
I can't believe it, JC. What got into Paul? I guess he got a better offer. Miksi mä juoksen aina se cutscenes? I don't know how we'll recover. It's almost like losing a son. Meidän ruutuun näyttää, että se seisoo. I don't understand myself, but we've got to go on. Mä niinku juoksen paikalleni. Go right ahead, JC. He has a lot to discuss. Incidentally, I haven't been able to reach Jaime. If you cross paths, niin could you mention that Walton Simons is looking for him? I'm guessing he's in the break room. I'll let him know. Break room. All right. Here, take your op bonus. 1,000. No use splitting hairs this time. I have some bad news about Agent Navarro. No shit! What the hell happened in there? Lebedev. A surprise attack. I find that hard to believe. What's you're it digging your own grave if you cover up for your brother. Yes, sir. I'm not covering up for Paul, sir. Because he's gone, JC. I hope you'll understand this. The Coalition has shut down his augmentations and activated the kill switch. Activated? What? Some very important officials have become nervous. Nervous about Paul, but also about you. I think I've proved myself. Can they really kill him by pressing a button? Yes, and you too. Jesus so take Christ. These orders seriously. They're sending you to Hong Kong. What about Paul? Will I get to see him again? Please, just get your equipment and meet our pilot Jock at the helipad. You'll need to take out a man called Tracer Tong. Paul's contact in Hong Kong. Prove that they can trust you. JC? Yes. It's critical that they trust you. Jos olisi sellainen näppäin jossain, joku halusi sellainen näppäin, se pystyy yhdellä vaan painoksella niin kuin poistamaan sut periaatteessa. Eli joo. Tappaan sut. Niin. Joo. Tavoite olisi tappaa sen nappi. Niin. Niin kuin meikäläisen miehen. Niin, mitä se sano? Ei mitään, se ei pystynyt puhumaan. Se ei niinku antanut mitään dialogia. What the hell were you thinking, Jason? Se on niin järjestä varmaan. Agent Navarro was out of line. I had no choice. They'll have you killed. They won't even blink an eye. Neither did I. Well, watch what you say around Manderly. Let's leave it at that. I've been in contact with Gunther, by the way. No sign of your brother at the airport. He sure caused his share of trouble. I don't know what to think anymore. I wonder what it is he found out. Why he'd defect. He thinks he has proof of a conspiracy. Wild stuff, huh? I'd like to hear what he has to say. If you hear from him or if you find out where he is, don't worry about the info link. I'll erase the archives. You think he's right? Worth hearing him out. I've never known Paul to make a mistake. Yes. Hey, kuulunkaan vasta tää ääntä. Nyt Imperiumi on löytänyt meidän repetä siihen tukikohan. Joo, kuulostaa ihan siltä. Joo, aika lailla. Jees, hei, ottakaa kuvat noista teidän varusteista ja postittakaa vaikka Discordiin, niin jos mennään helikopterille ja seuraavaan paikkaan, niin siitä voi jatkaa sitten seuraavalla kerralla. Joo, se on vähän ehkä tulhan raskas ase. Mitä? Automaattihaulikko. Tämä alkaa tulla jossain vaiheessa. Joo, all right. Löytyykö sieltä mitään jännää? Ammo. Vai kivääri. So long, agent. Lockpickit ja multituulit on aika arvokkaita. Hyvin mä kämmäilin. Missä mä oikein? Mä menin ulos. We'll mä en tiedä. Agent. Mä vaan menin jo. Joo. Köp. Jees. Ei, ylös. Ei tänne. I'm taking you to New York. My orders are to go to Hong Kong. Your brother's in trouble. You need to meet him in Hell's Kitchen at the apartment.
What's wrong? Oh, shit. I'll let him speak for himself. He just wanted me to get you to the hotel. Juoni alkaa tiivistyä. Tästä on itse asiassa hyvä jatkaa sitten seuraavalla kerralla. Joo. Ruvetaan vihdoinkin ajattelemaan omilla aivoilla. Joo, se vaan pitää kytkeä binäärikoodista false pistää. Ja sä muistut tän katon, koska sä oot tippunut täältä katolta. Jees. Joo, tulta näyttää. Jees. Ootas mä katon, otan ottakaa kuvat tosiaan, joo. Vaikka tonne... Milläs kanavalla se pistäis? Vaikka kuviin. Jos sen... Tonne WhatsAppiin pistää. Joo, kuviin. Tän on, no joo. WhatsApp toimii kans. No, mites Henksi? Onko ollut... odottamasi peli tähän mennessä? No joo, aika lailla. Tässä on itse asiassa vähän mielenkiintoisempi toi juoni kuin mitä tossa Human Revolutionissa. Se oli aika perus se Human Revolution. Joo. Eiku niin, sä et ollut pelannut tätä peliä vielä? En. Ei, me vaan sitä ekaa tasoa vähän testattiin. Mutta joo, tää menee moni... mielenkiintoisemmaksi, että kun tässä maailmassa kaikki salaliittoteoriat ovat totta, niin jees. Ootteko valmiina?